No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa Varusvarastolla videosarjan pariin pitkästä aikaa. Eli jotka ei ole aikaisemmin tätä sarjaa katsonut, niin Varusvarastolla on tämmönen videosarja, jossa tehdään varusteita, korjataan, huollataan ja katsotaan muutenkin semmosia niinku varusteniksejä, mitä meikäläisellä sattuu olemaan. Ja tämänkertaisessa jaksossa lähdetään huoltamaan ja uudelleen kyllästämään Gore-Tex kuoripukua. Eli kesän seikkailut tässä lähenee kovaa vauhtia ja hyvä sadeasu tai kuoriasuhan on todella hyvä ja arvokas varuste sitten matkassa. Se kuoriasu pitäisi olla kuivana, kovassa tuulessa suojaa olosuhteilta muutenkin, eli erinomainen ja todella tärkeä varuste. Ja sen täytyy olla kunnossa, kun lähdetään tuonne maastoon seikkailemaan. Ja mulla on nyt vuodes aikaan ollut kesäkäytössä tämmönen Tierran backup, Gore-Tex backlight asu, ja se alkaa olemaan tällä hetkellä, se on ollut aika kovassa käytössä, niin siitä on paras puhti jo mennyt pois. Eli meidän pitää lähteä se sitten kyllästämään, ensin pesemään, kyllästämään, ja siihen on pikkusen kun rymysin koskessa tuossa syksyn seikkailuilla, niin tullut poloviin reikiä, niin lähdetään nekin paikkaamaan sitten. Eli huolletaan asuja, samalla sitten tämä talvikoretakki pestään, kyllästetään, koska se alkaa olemaan aika törkteisessä kunnossa, niin jo on aikakin. Mutta ihan otetaan tämmönen pieni tekninen tietoisku tähän alkuun, eli mitä tämä kalavo ylipäätänsä on ja miten kalavo toimii. Ja kalavoissa on eroja tietysti, on monenlaisia kalvoja, mutta kaikissa on sama periaate. Eli siellä on jonkunnäköinen kalvo, joka tai kankaaseen on laminoitu kalvo, joka pitää vettä, mutta sieltä pääsee sitten kosteus höyrystymään lävitse. Ja tässä mulla on piirrettynä nyt Gore-Texin toimintaperiaate, eli puhutaan aina niin kuin 2 kerros, 2,5, 3 kerros Gore-Texeistä, niin tässä se samalla tulee sitten selitettyä sekin. Eli ensimmäisenä kerroksena meillä löytyy kangas täältä, eli mikä tässä nyt tämä uloin kerros näkyy, niin se on tietysti se kangas. Ja sen jälkeen löytyy kalvo. Eli kalvo on tämmöistä pieni reikäistä, eli siellä on mikroskooppisen pieniä reikiä. Semmoinen kalvo siinä, joka on laminoitu sitten tänne niin kuin kankaaseen kiinni. Ja sen kalvon ajatuksenahan on siellä se, että ne reijät on niin pieniä, että vesipisara ei pääse läpi siitä. Mutta ne on kuitenkin sen verran isoja, että sitten se ihosta kosteus, eli suoraan sanottuna hiki ja lämpö pääsee höyrystymään pois sieltä. Eli se on semmoista pienempistä reikää täynnä käytännössä. Ja siinä vaiheessa ollaan nyt jo 2 kerroskalvoissa, eli sieltä löytyy kangas ja sitten sieltä löytyy se kalvo. No sitten tämä Tierran backup on 2,5 kerros kalvo, eli sieltä löytyy sitten kalvon sisäpuolelta on laminoitu jonkunnäköinen pinnote. Ja tässä tapauksessa on polyuretaanipinnote siellä kankaassa. Ja se on ihan sillä, että saadaan se kalvo kestämään paremmin ja että se ei tunnu niin ikävältä ihoa vasten. Ja sitten on vielä 3 kerrosvuoria, niin kuin esimerkiksi tämä talvivuori mulla on. Ja siellä löytyy sitten jonkunnäköinen ohut kangas tai joku kudonta kautta paksumpi pinnote sitten siellä niin kuin vuoreksi. Ja 2,5 kerros kankaan tai laminaatin etu on se, että se on kevyt, pakkautuu pieneen, mutta sitten taas se pinnote yleensä on vähän ikävän tuntunen, varsinkin kun se kostuu niin ihoa vasten. Mutta ne on kompromisseja, mitä kuorivaatteiden kanssa joutuu kalvovaatteiden kanssa aina tekemään, että mitä sieltä haluaa. Pienen pakkautuvaa, mukavuutta, kestävyyttä, mutta siihen taas ei sitten paneuduta tällä kertaa enempää. Ja sitten tänne on kyllä lisätty DVR, eli kalvo itsessään näinhän se nyt toimii, eli se pitää vettä ja hengittää, mutta sen kalavon toimintaa pystytään parantamaan tällä DVR:llä, eli Direct Water Repellent on mistä se lyhenne tulee. Ja se DVR-kylläste tulee tähän kankaan pintaan, ja sen tarkoituksena on tosiaan tehdä siihen kankaan pinnalle semmoinen vettä hylkivä kerros. Eli voi laittaa jo kaavakuva pois ja ottaa tuosta vaikka housut. Eli tässä housun pinnassakin on se DVR, niin kuin kalvovaatteessa yleensäkin on.
Ja sen tarkoituksena on tosiaan tehdä se pinta siihen, että vesipisara sateessa, niin se pisaroituu tähän pintaan, että se ei, ja siitä sitten helmeilee pois. Että se ei tosiaan se ei niinku kastele tätä päällikangasta. Jos se kastelee tämän päällikankaan, niin Gore-Tex-kalavo tai mikä muu tahansa kalavo pitää vielä vettä itsessään siellä, mutta kun se pintakangas kastuu, niin se kankaan tai kalvon toiminta heikkenee, eli se ei hengitä enää niin paljon. Ja sen jälkeen, kun se ei pääse hengittämään, niin kaikki kosteus tiivistyy tänne kalavon sisäpintaan ja sen jälkeen alkaa tuntumaan sitten märältä ja ikävältä. Eli sillä DVR-kyllästellä saadaan sitten parannettua sitä kalavon toimintaa. Ja se me lähdetään uusimaan, koska näissä se ei enää pisaroiju. Näitä on, kun on ollut kovalla käytöllä, kun on hikoiltu, niin siihen on mennyt hikeä, törkkyä, likaa, savua. Ja se kaikki lähtee tukkimaan sitä kalavoa ja heikentämään sitä sen toimintaa. Niin pestään ja vedetään se DVR siihen tosiaan kyllästyspaikalleen tai pintaan uusiksi. Ja kalavovaatteitahan pitää ja kannattaa pestä, koska niin kuin äsken sanoin, kun nämä on ollut kovalla käytöllä, näissä on likaa, hikeä, savua, kaiken maailman muuta törkyä, niin se kaikki heikentää sitä kalavon toimintaa. Eli puhas, kyllästetty kalavo toimii paljon paremmin kuin likainen ja kyllästämätön kalavo. Ja tällä kertaa lähdetään sitten käyttämään tämmöistä Nikvaxin kyllästesettiä. Kaikki tuotteet on ostettu omalla rahalla, mitä ei ole saatu sponsorina, niin voidaan puhua ihan rehellisillä mielipiteillä ja muutenkin. Niin ensinnä käytetään tämmöistä Tekvassia, eli tämä on teknisille, varsinkin kalavovaatteille tosiaan suunniteltua pesuainetta. Sen jälkeen löytyy sitten TX Directia, eli tää on sitä DVR käytännössä vaan pullossa. Ja tääkin on kanssa niinku pesukoneessa käytettävää. Niin lähdetään näillä kyllästämään. Ja sen jälkeen löytyy sitten Gear-Aidilta tämmöistä Gore-Tex paikkateippiä, niin saadaan nuo polvet sitten paikattua näistä. Mutta eipä siinä. Lähdetään touhuamaan. Ja ensimmäisenä kaikki vetoketjut laitetaan kiinni, kiristää mitä on, nippelit, nappelit kiinni, niin ne ei pääse sitten pyörimään ja siellä pesukoneessa vaikka tarttumaan johonkin ja sitä kautta rikkomaan vaatteita. Niin kaikki vetskarit kiinni näistä. Ja housut. Takista vetoketjut kiinni, liepeet kiinni. Se on pesua vaan tuolta löytyy vielä. Ja sen jälkeen katsotaan kyllä laatitakki. Mutta eipä siinä. Siirrytään yläkertaan ja ruvetaan pesemään. No niin, pesukoneeseen saavuttu. Ja ensimmäisenä pitää käyttää tämä irti. Eli täältä pitää pestä kaikki pesuainejäämät pois. Jos sattuu olemaan, että on pesty jollakin valkaisevalla pesuaineella tai muulla, niin siellä on kaikkia pieniä hiukkasia siinä pesuaineessa, joka sitten menee sinne kalavoon ja tukkii sen, niin ei muuta kuin käyttää irti ja pesee, niin ei tule vahinkoa sitten sen kanssa. Ja vetoketjut on kiinni. Tuolla ei itse asiassa ole, kun vielä löytyy yksi auki. Tarkastetaan. Ja nyt ne on kiinni, kaikki on kiinni. Housut sinne. Takki sinne. Niin kuin näkyy hyvin tuossa, niin ei enää paljon vesi pisaroiju, vaan kaikki imeytyy tuonne kankaaseen. Elikkä ihan on aikakin. Ja takki sinne. Vesi päälle koneesta. Ja korkki on noin 50 milliä tässä. Ja ne suosittelee vaan, että pestään kerralla maksimissaan 2 vaatetta. Niin talvitakki nyt jäi sitten seuraavan koneelliseen. Mutta täältä pullosta niin löytyy, että kun kuoritaan tämä toinen puoli auki, niin löytyy sitten käyttöohjeet. Ja poista kaikki pesuainejäämät on poistettu. Laita enintään 2 vaatetta pesukoneeseen on laitettu. Käytä 150 milliä keskikovaan ja kovan veden alueella 100 milliä pehmeällä vedellä. Ja käynnistä synteettisten materiaalien ohjelma, jossa on hidas linkkaus. Ja mulla on tuo sporttiohjelma siinä. Ja
Tuosta vielä voidaan pesuohjeesta katsoa, että miten kovaa lämpötilaa se antaa sitten käyttää. Niin pesuohjeiden mukaan ne aina kannattaa pestä. 40 astetta kestää takki pestä. Ja housut todennäköisesti samaan verran. 40. Ja nämä on aika likaiset nämä vaatteet, niin mä nyt laitan 150 milliä, joka on valmistajan suositus kanssa, että jos on oikein törkyset, niin laitetaan pikkusen enemmän. Noin. Korppi kiinni, tuo kiinni. Sporttiohjelma. Tunnin pesu. Lämpötila 40. Linkous mahdollisimman matalalle. Eli tässä se nyt on 400. Niin sitten muuta kuin kone päälle. Ja antaa se hoitaa hommansa. No niin, eli pesukone on nyt pyörähtänyt ja seuraavaksi eipä oikeastaan muuta kuin käytetään kone pois päältä. Laitetaan tuo sama ohjelma päälle. Otetaan sitten täältä tuo kyllästysaine ja katsotaan sieltä nuo käyttöohjeet. Nekin löytyy täältä etiketin takaa. Pyöräytetään auki. Ja 2 vaatetta koneeseen. 100 milliä pesuainetta vaatettakoheen. Käynnistetään synteettisten materiaalien ohjelma, jossa hidas linkous. Eli käytetään taas sama 40, laitetaan 400 linkous. Ja koska meillä on 2 vaatetta, niin 200 milliä, eli 4 korkillista laitetaan pesuainetta. Jos mä saan korkin auki täältä. Ja samaan lokeroon laitetaan 1, 2, 3, 4. Ja siinä on ohjelmat päällä, niin ei muuta kuin koneet päällä. Ja nyt se alkaa sitten pesemään sitä, tai käytännössä ei se enää pese, vaan nyt se alkaa sitten sitä kyllästysainetta tuossa pesuveen mukana pyörittämään noihin pyykkeihin. Pitääkö pellannokka kyllästää kanssa? Pitääkö pellannokka kyllästää kanssa? Byi. Pestään ja kyllästetään ukossa vaatteet, niin voidaan sitten seikkailla taas kesällä ja syksyllä. No niin, pyykkikone on nyt pyörähtänyt ja 400 linkouksella näköjään aika märäksi jättää. Mutta nyt ei muuta kuin sitten tasokuivaus. Nämähän saisi kuivausrummussa kuivata, jos semmoisen omistaa. Mutta laitetaan vaan ihan tasolle kuivumaan tuohon telineeseen. Myös hengariin laittaa. Niin sitten antaa kuivua aivan kuivaksi nämä vaatteet. Katsotaanpa sitten kun ne on kuivunut, niin paikataan nuo polvet sillä Gore-Tex teippipaikalla ja lähdetään sitten tehdään suihkutesti, että miten se kestää vettä. Minä vielä pyöräytän tuon alavitakin tuohon erikseen. Sitten toisessa koneessa vielä, että tuleepahan sekin pestyä. Mutta ei se sen kummempi ollut se kyllästäminen korevaatteelle, mutta prosessi jatkuu vielä. No niin, housut on nyt kuivat ja niin kuin näkyy, niin tuossa on reikä, tuossa on tuommoinen kuluma, tuolla on iso reikä ja
tuolla on kanssa reikä. Ja nämä tuli ihan siinä kun viime syksysellä Kemihaarassa oltiin meloomassa ja olin backcraftista nousemassa pois ja Pella hyppäsi sieltä sitten samaan aikaan, niin mä liukastuin sitten polviltani kivikkoon, niin ne ei ohuet housut, ei semmoista kestä. Mutta täällä on näitä paikkalappuja, muutamia, isompi tuommoinen ja tämmöinen toinen, niin tästä leikellään noihin pienempiin kohtiin paikat ja laitetaan tää iso lappu sitten tuohon polveen, koska siinä on niinku näkyy isolla alueella on tässä kankaassa vähän naarmua, niin saadaan se sitten paikattua. Ja paikat on itsestään liimautuvia, niin niitä ei tarvitse silittää eikä mitään muuta, mutta pikkusen aikaa kannattaa kyllä reunoista toki painella, että se tarttuu ja keskeltä lähtee levittämään ulospäin, niin pitäisi jämähtää hyvin paikalleen. Siitähän tuli sievä paikka siihen. Sitten se seuraava reikä on tuossa. Leikataan siihen vaikka tuon kokoinen paikka. Pyöristellään reunat siitä, niin siihen ei jää mitään terävää kulumaa sitten, mihin se pystyy tarttumaan nuo käytössä sitten vaikka johonkin oksaan tai muuhun, niin se on sitten lujempi tuo paikka. Ja noin. No niin, vaatteet on nyt pesty, kyllästetty ja paikattu. Ja nyt ei muuta auta kun ruvetaan testaamaan, että onko se kyllästetty pitänyt paikkaansa. Niin kuin näkyy hyvin, niin vesi vaan hölmeilee tästä kankaan pinnasta nytten. Elikkä kyllästys on onnistunut! Kastele! Vielä! Tässä nyt hyvin näkyy tosiaan, että se ravistelemalla saadaan melkein kuivaksi. Toki pikkusen se on päässyt imemään sinne, kun tuo on vähän erilaista, tuommoinen kun ammutaan vesiletkulla metrin päästä, niin kovempi vesipaine, mutta kyllä se siitä hyvin helmeilee. Eli kyllästys onnistuu. Mutta eipä siinä, tämmönen homma se on kuorivaatteiden kyllästäminen ja tähän samaa tekniikkaa pystyy suurimmalle osalle kalavu- ja kuorivaatteista käyttämään, että jos vesi ei enää helmeile takin pinnassa tai housuissa, niin ilman muuta kannattaa ruveta kyllästämään uudestaan ennemmin kuin ruveta katselemaan uutta takkia. Mutta eipä siinä. Tämmönen jakso oli varusvarastolla tänään ja seuraavalla kerralla sitten jotain muuta. Heippa!